Tänään etsitään retkelle sopivaa kirvestä. Retkikirves on nimensä mukaisesti mukaan otettava, sinne retkelle mukaan otettava kirves. Puuliiterillä puupölkyn vieressä kirves voi olla ilman suojusta, mutta kun sitä kuljetetaan maastossa, niin se tarvii aina suojan. Tässä on vanha Fiskarsin retkikirves, jossa on kangassuojus, vahvaa kangasta. Tämmöisiä enää valmisteta, mutta tämä on ollut hyvin suosittu retkeilijöiden keskuudessa, kun se on kevyt. Ja lisäksi täällä on pohjassa tämmöinen lenkki ja ripustuskoukku. Näistä saa hihnan tai jonkun, jolla se saa kantamukseen, siihen rinkan sivuun esimerkiksi, repun sivuun kiinni. Sen pystyy lukitsemaan, niin se ei pääse luiskahtamaan ja tippumaan pois kuljetuksesta. Nykyisin Fiskarsin kirveet on usein tämmöisellä muovisella suojuksella, jossa on tämmöinen irrotettava kääntyvä lukitusmekanismi, joka irrottaa muovisuojuksen. Ja toki tämänkin saa yhtä lailla laitettua hihnan tuolta välistä pujotettua. Yleisimmin kirveen kanssa käytetään nahkasta suojusta. Tässä on Grenforsin kirves, ruotsalainen malli ja suomalainen Roselli sekä sitten ruotsalainen Karesuvando Niven. Ja näitä kaikkia kolmea nahkasta suojusta niin yhdistää yksi ominaisuus, eli toi kirveen terän vastakkainen puoli, tämä hamara puoli, niin se on näissä näkyvissä, jolloin kun tämä näkyy, niin silloin suojan kanssa kirvestä voi käyttää naulaamiseen, lyömiseen, esimerkiksi kodan, vaarnojen, kiilojen naputtamiseen maahan. Osa kirveistä on valmistajista, kirveen valmistajan sanoo niin, että kirvestä ei saa käyttää iskemiseen tätä toista puolta, ja sitä kannattaa noudattaa, se tuo kirveelle pitkää ikää. Jos kirveellä hakkaa esimerkiksi metallisia vaarnoja, niin ei kannata lyödä metallia vasten, vaan laitetaan puukapula siihen vasta väliin ja koputetaan sitä puuta, niin se poistaa iskua ja toiselle kirveelle lisää ikää. Nahkasuojassakin kannattaa huomioida sen, että täällä olisi jonkinlainen kiinnitysmekanismi. Täältä mahtuu vyö tai hihna välistä menemään ja sen saa lukittua siihen kantamukseen, ei pääse tippumaan. Ja samalla lailla täällä Karesuvando Knivenissä on kiinnityspaikka hihnalle. Nyt kun ollaan päästy taukopaikalle ja aiotaan tehdä tulet ja pitää puita pieniä, niin me voidaan avata kirveet suojuksista. Otetaan sieltä pois. Rosellissa on tuommoinen solki vielä tuossa varmistamisessa. Ja tässä on kaksi nepparia. Kannattaa katsoa, että Karesuvando Kniven on erittäin terävä kirves, tunnettu siitä. Jos me halkastaisiin vaan puita, niin me otettaisiin halkaisukirves. Halkaisukirves on pitkä varsi, iso, leveä, voimakas, painava terä. Halkaisee hyvin. Mutta kun me joudutaan kuljettamaan se kirves mukana, niin se pitäisi olla mahdollisimman kevyt, jotta se tulee mukavasti matkassa. Tässä on kaksi erilaista kirveen terää, kirveen profiilia. Roselli on erittäin leveä ja Karesuvando Kniven on sitten taas tuommoinen kapea, laippamainen. Terävänä Karesuvando Kniven uppoaa syvälle pölliin, mutta tämä Roselli repäisee ne puut helpommin erilleen. Tämä painaa jonkun verran tai selkeästikin enemmän, vaikka tässä on persoonallisella muodolla niin poistettu osa painosta. On lovettu tuota terää. Eli leveä, painava, pitkävartinen kirves, niin sillä saadaan isoin halkaisuvoima ja saadaan halkaistua. Silloin terävyydellä ei ole juurikaan merkitystä.
Mutta sitten jos kirvestä käytetään leiriaskareissa muuten, on tarkoitus tehdä lastuja, sytykkeitä tai askarella jotain muuta, niin silloin terävä, veistelyyn sopiva, kevyt, lyhytvartinen kirves on kätevä. Karensuon niiven on tuolta käsivarren erämaista, missä ei, on vain tunturikoivikkoa. Ja siellä se on tarkoitettu semmoiseen oksimiseen ja suoraan niin kuin puun lyömiseen, mutta se ei kuulu niin kuin joka miehen oikeuksiin. Sitten halkasuun tai oksimiseen, niin joka tapauksessa pitää miettiä varren pituutta. Tässä on lyhyellä varrella ei saa voimaa niin paljon, pidemmällä saa enemmän, mutta sitten se hankaloittaa kuljetusta. Varressa on tällainen pää, tämä loppuosa täällä, sitä kutsutaan ponneksi. Tässä on hyvin, Grenforsissa hyvin voimakas ponsi, joka estää kättä liukumasta pois. Rosellissa ponsi on lähes suora, tai oikeastaan se pullistuu tänne käden kämmenen sisään. Ja on makuasia, tottumuskysymys, että kumpaa haluaa käyttää. Oma kirves, kun siihen tottuu, niin kannattaa käyttää sitä paljon sitä nimenomaista omaa kirvestä, eikä ota sieltä nuotiopaikan liiteristä sitä siellä olevaa kirvestä. Et tutulla työkalilla on turvallinen työskennellä. Nämä on puuvartisia. Puuvartinen on kaunis, se on kevyt, pakkasella lämmin, suojaa tuoni kättä, kun kylmä metallivartinen olisi sitten taas tosi jäätävä. Puuvarren vaarana on se, että puita kun halkaisee, niin klapit, reunat osuu tähän kurkkuun, varren kurkkuun. Täältä alkaa puu kärsiä ja kuluu ja kovalla pakkasella se voi napsahtaa poikki. Vanhat tukkijätkä puhuu kurkkumädästä, eli tämä vaurioituu, tämä kohta varresta vaurioituu. Mutta nykyisin ne saa toki uusia vaihtovarsia retkikirveisiin, jos sen onnistuu katkaisemaan. Tämmöistä komposiittivartista kirvestä on vaikeampi saada varresta poikki, mutta ehkä sekin vääntäen onnistuu. Nämä on lähes kyllä rikkoutumattomia, mutta olen toki retkellä yhdellä tuvalla pelkän varrenkin löytänyt. Lisäksi näissä varsissa osassa on tällainen reikä täällä. Ponnen nupissa on reikä ja siitä on hyötyä silloin, kun tästä pujottaa esimerkiksi nahka, hihnan tai narun, jolla kirveen voi kietasta käden ympärille. Se estää, että kirves ei lähde kädestä hallitsemattomasti väärään suuntaan kimpua. Tai sitten jos esimerkiksi tekee järven jäähän pientä avantoa, että aikoo ottaa siitä vettä, niin tiedän hyvin monta taukopaikkalampea, jonka pohjassa on kirves, kun on siellä joku tehnyt avantoa ja sitten se on jään läpi tipahtanut. Ja vieraskirjoista semmoisia merkintöjä näkyy. Varren lisäksi, että sillä voi, tällä hihnalla voi estää sitä liukumasta pois kädestä, niin osassa varsia on saatettu tehdä tämmöistä pitoa. Tässä Fiskarsin uudemmassa mallissa on karhennus, tämmöinen tahmea kumimainen pinta ja erittäin voimakas tämä ponnen nuppi, joka sitten estää kirvestä putoamasta. Puita tehdään vaan hyvällä pölkyllä ja pidetään iskulinjat siten, että ei osuta polviin. Ja tärkeä on myös huomioida, että minkä moista hanskaa käyttää. Eli tämmöisellä kumipintaisella työrukkasella kitka on erittäin hyvä ja semmoinen jäinen, märkä, liukas kirves pysyy hyvin kädessä, kun sitten taas se niin ihana lämmin mummun tekevä lapanen, niin se muuttuu näissä oloissa vaarallisen liukkaaksi.